että nyt sieltä tullaan ja ensimmäinen joukkue tulee näkyviin. Kaikki kehiin vaan loppusuoraan auennut, eli kohta 2 kilometriä takana ja sieltä ensimmäinen venekunta tulisi tänne näkyviin. Ja mitä oletettavinta on, että Jouteleen joukkue siinä menee. 150 jäljellä, näin tuli huuto ja peräämme sanoi oikein seisomaan ja antaa selkeätä rytmikästä huutoa, veto ja kohta ollaan maalissa, saadaan ensimmäinen joukkue maaliin ja siitä sitten lähtee vertailu heidän aikaansa, nimittäin he ovat lähteneet 2 minuutin välein tuolta 2 kilometrin päästä ja ensimmäinen lähtö oli siis Joutelen joukkue, sitten on Evijärven urheilijat, Nesteen soutajat, Anso ja niin poispäin ja näin tultiin sieltä maaliin. Kyllä, maali. Se oli siis Klaus Geiger, Sakon soutajat 1452 ja tässä vaiheessa katsotaankin kirkkoveneitä. Sieltä tulee Evijärvi-niminen paatti näkyviin ja Evijärven urheilijat on kyseessä. Ja heillä se 150 metriä kohta maaliin, eli kohta 2 kilometriä täynnä ja hyvin virtaviivaisesti ja ihanasti tuo kirkkovene tuosta menee eteenpäin. Vauhti on vallan hermetissä. Ja sekä joukkue on kyseessä, 14 soutajaa ja yksi perämies siellä mennä viipettää ja kohta 2 kilometriä täyttyy. Hyvin kuuluu tännekin nämä kommentit, vallan mainiota kommentteja sieltä perämies antaa. Painetta jalkoihin, hyvä, veto, ja näin tullaan maaliin. Sieltä toinen joukkue maalissa, Evijärven urheilijat, ja sitten jäädään odottamaan seuraavaa, joka luultavasti on Nesteen soutajat kakkosjoukkue. Sillä 2 minuutin välein he lähtivät tuolta 2 kilometrin päästä, ja siis Nesteen soutajaa seuraavaksi odotellaan, ja palataan nyt näihin tuloksiin, mitkä äsken jäivät kesken. Siis miehet yksikkö, alkuerän viralliset, lopulliset tulokset. Nimittäin erässä yksi oli pikkasen vaikeuksia saada herrojen järjestykseen, mutta tämä on se järjestys. Ensimmäinen. Ja taas tullaan. Sieltä tullaan elämään härkommaili liivet. Eli kyseessä on Nesteen soutajat kakkonen, joka sieltä tulee näkyviin. Näin sulavasti tuokin kirkkomene liikkuu. Kyllä hartiapankista voimaa löytyy. Painetta jaloissa ja veto on vallan suoraan oppikirjasta. Vähän roiskuu, mutta rapatessa roiskuu sanotaan. Näin sieltä tullaan enää 100 metriä maaliin ja sen jälkeen 3 venekunta sekajoukkuetta maalissa. Ja vielä niitä on siellä kuitenkin 6 kappaletta jäljellä. Ja näin 3. joukkue maalissa, siis Nesteen soutajat kakkonen. Järjestys ei tietenkään ole tämä, mitä täältä kerrotaan, koska ovat lähteneet 2 minuutin välein. Ja sitten kun kaikki joukkueet ovat maalissa, alkaa aika vertailu. Ja sitten nähdään, kuka on 1, 2 ja 3. Näin se homma etenee. Ja näin sieltä taas tullaan. Anso on joukkueen nimi sekä joukkueen. Ja Anson joukkue tulee tähän näkyville. Ja heillä sellainen 150 metriä sortavaa matkaa jäljellä. Sen jälkeen homma on huono. Näin Anso rytmikkäästi soutaen sieltä tulee loppusuoraan ja enää 100 metriä jäljellä. Ja sen jälkeen toi siinä ja ei muuta kuin jäädyttelyn paikka. Vielä on komento, vielä on matkaa jäljellä. Kesääkin toivottavasti vähän, vaikka syksyn kukkaakin päälle, mutta mappaa lainatakseni vielä. Kesä on jäljellä, matkaa jäljellä enää muutama 10 metriä. Sen jälkeen Anto on maalissa. Kuuntelemme torven töräystä ja se merkitsi siitä, että maali tulti. Näin törähti torvi ja maalissa Anso. No sieltähän ne sulkavan urheilijat näkyville tulee juuri tiedustelu, mitä tarkoittaa SU41. Se on sulkavan urheilijat meille kaikille, siis minulle tiedoksi, muuta sen tietenkin tiesivät, paitsi kuuluttajat. SU41 tulee loppusuoraan, sieltä enää on 100 metriä jäljellä ja selkeä taas maalissa ollaan.
Vielä. Rytmikkäästi loppuun saakka. Enää parikymmentä metriä jäljellä, sen jälkeen 2 kilometriä takana ja sitten vaan seurataan kelloa ja katsotaan kuka on ykkönen, kuka kakkonen, kuka kolmonen. Mut siihen menee vielä tovi aikaa, kunnes saadaan kaikki 9 venekuntaa maaliin. Näin kuudentena matkaan lähtenyt Iisin soutajat lähestyy maalialuetta. Sellaista 5 metriä jäljellä Iisin soutajilla ja sinisessä kilpailuasussaan, soutuasussaan rytmikkäästi sekajoukkue lähestyy kohti maalia. Tämä on taito laji, tämä perämiehenä oleminen. Hänen kommentit ovat niin ratkaisessa roolissa siihen, mikä tämä loppuaika tulee olemaan. Ja tämä herra kyllä omansa taitaa vallan mainiosti. Ja näin tultiin maaliin. Aivan loistavaa toimintaa perämiehellä siellä. Jos ei tuolla pääse vauhti, niin ei millään. Se oli siis Iisin soutajat, joka tuli siinä. Siellä onkin emäntä komennossa, ei ole ihme, että semmoinen lämpölö sieltä tuli. Ja hyvät komennot varmaankin ovat, sillä vallan maulikasti tullaan sieltä näkyviin. Ja jäädään kuuntelemaan hyviä kommentteja. Tätä ei kaikkea pystynyt kyllä sitten kääntämään eikä kertomaan, mutta kirosanoja tuli vähän perusteellisen paljon. Olen sanaton, onko Mikkelin mänijöitä kirkkoveden mäni justiinsa. Sitä tuli Mikkelin soutaja. Ja näinhän sieltä Nesteen soutaja tykkönen jo tuleekin näkyviin. Ja mielestäni tämä ajallinen etäisyys edelliseen oli vähän pienempi kuin aikaisemmissa, jotenka se ehkä lupaa hyvää Nesteen soutajille. Eli sieltä Nesteen soutaja tykkönen tulee näkyviin ja myöskin hyvät kommentit siellä tulee perämieheltä. Kaikki jaksaa enemmän voimaa. Näin tullaan. Onko se Sisko Pyskys siellä huutelee tälle sekajoukkueelleen? Vai kuka on? En tiedä ihan tarkkaan, mutta vaikuttaa siltä. Ja Nesteen soutajat ykkösjoukkueen maalissa. Nyt näin on siis Nesteen soutajat tullut myöskin maaliin. Ja enää yksi venekunta matkalla on. Ja nimihän on puhetta, että minuutti oli vähän aikaa sitten aikaa jäljellä, että voisivat mennä kärkeen ja nyt tulevat näkyviin. Se minuutti on nyt kyllä mennyt. Posto ei tänään ollut tuloista. Saattaa sitten nähdä, että riittää ehkä joku muunkin sijaan ja kaikki sijaat ovat vallan mainoita. Kyseessä on kuitenkin SM-kilpailut, eli SM-mitaleista täällä soudetaan. Ja viimeisenä joukkueena lähtöjärjestyksessä loppusuoraan menee Koston soutajat. Ja heillä sellainen vajaa 100 metriä näin jäljellä ja jälkeen homma on siinä ja kaikki joukkueet maalissa. Kaikki 9 joukkuetta ovat tulleet kunnialla maaliin. Viimeistä viedään. Koston soutajat maalissa aivan kohtapuoliin. Ja näin myöskin Koston soutajat maalissa, eli kaikki sekajoukkueet, venekunnat on saatu tänne maaliin onnellisesti ja turvallisesti. Eli mukana oli siis Joutele, Evi ja Venu.